ollut se, kato, minulla kävi kerran, se oli 50-luvulla, niin sattui niin pahat kelit, että jäätiin Petterin kanssa pikkusen jumiin, niin mä olin vain sieltä, isäntä tuli setorilla ja veti meitä sen matkaan, että päästiin jatkoon. No niin, tervetuloa Raahen seudun zetoristit. Ajetaan Kemijärvellisesti kotiin ja kuulostaa siltä, että koneet on kestänyt hyvin, että huoltoauto laittaa ristalla enemmän kuin itse traktori. Turvallista kotimatkaa ja tervetuloa uudelleen Kemijärvelle. Karilta parissa. Nyt sinä saat tulla tänne. Tule vain. Tulepa tänne ylös. Ja ootapa, me on vaihdettu sähköpostia ja meinas käydä niin, että minä tänne päässyt, mutta kun putosin kuin eno veneestä, niin no sanopa, kuka sinä ensinnäkin olet? Laurila Matti ja Raahen seudun zetoristien puheenjohtaja. No kerro pieni kooste, mitä matkalla on tapahtunut. No, sää on ollut loistava, että Ouluun asti teepaita päällä ajeltiin ja siellä oli väkiä tosi, mutta ei näin paljon Oulussakaan, mutta tämä hämmästyttää meitä suuresti. Raahesta kun tarkattiin, retkellemme siis, ABCltä käännyt.